Tänään tehdään helpot lapaset. Tässä tarvitaan vain muutama kierros nurjaa. Kaikki muut tehdään oikeilla silmukoilla. Näihin lapasiin tarvitaan DK-vahvusta lankaa. Tässä 100 grammassa on noin 230 metriä. Sitten me tarvitaan puikot. Mä käytän nyt siis 3,5. Kannattaa aina tehdä itselleen se mallitilkku. Siitä pystyy myöskin laskemaan, että kuinka paljon tarvitaan silmukoita. Eli mikä on sun ranteen ja kämmeneen sopivat silmukkamäärät? Mä oon nyt itse laskenut, että mä tarviin mun suureen kätöseeni noin 8 silmukkaa jokaiselle puikolle. Lähdetään siis luomaan silmukoita. Me nyt lähdetään yhdistämään tätä niin, että saadaan sitten pyöröä neulottua, niin tärkein on katsoa, että näissä puikkojen vaihdoskohdissa se ei ole kierteellä. Eli nyt mä katson, että täältä menee ihan nätisti kaikki. Ei ole mikään puikko pyörähtänyt eikä ole tehnyt kierrettä. Tää lapanen aloitetaankin 3 nurjalla kierroksella. Eli nyt mä nostan tämän langan ton puikon päälle. Neulon sieltä ylhäältä takaa. Kiepautan langan. Ja sitten ruvetaan kiristelemään, ettei tohon jää hirveän suurta aukkoa. Ja ei muuta kuin jatketaan puikko loppuun. Tässä toi seuraava puikko aina lepää tämän neulottavan päällä. Siinä oli meidän ensimmäinen kerros. Tehtiin koko kierros siis nurjaa. Nyt tehdään vielä 2 kierrosta tämän jälkeen. Kolme kierrosta nurjaa tehtyä, lähdetään tekemään nyt ihan sitten aina oikein. Eli jokainen silmukka neulotaan oikein. Ympäri. Niin kauan, että sulla on ranteeseen mielestäsi sopiva määrä silmukoita. Nyt rannekkeessa on niin monta sileää neuluskerrosta kuin haluan. Tässä niitä on nyt 13. Ja aloitetaan taas nurjat kierrokset. Ja nurjakierroksia tulee 3.
3 kierrosta nurjaa on nyt tehty. Seuraavaksi taas jatketaan oikeilla silmukoilla ja tehdään tuohon peukalon juureen asti. Lapasta on neulottu nyt siihen peukalon juureen asti ja seuraavaksi lähdetään tekemään sille peukalolle paikkaa. Ja nyt koska tästä tulee oikean käden lapanen, niin mä oon laittanut sen käteen niin, että tää aloituskohta jää tänne sisäpuolelle. Eli kun mulla on käsi auki, niin se jää tänne sisäpuolelle. Ja peukun paikka tulisi siis tänne. Ja nyt mä katson, että kuinka mones puikko se on. Ja jos täältä aloitetaan laskee, niin se olisi 1, 2 ja 3. puikon alussa. Jos taas tää olisi vasenlapanen, niin mä laittaisin taas tämän aloituskohdan tänne sisäpuolelle. Kämmen ylöspäin. Ja silloin se olisi ensimmäisen, toisen, eli toisen puikon ihan täällä lopussa se kohta, mistä otettaisiin peukalolle mentävät silmukat. Nyt mä neulon vielä sinne 3. puikolle asti tämän ensimmäisen puikon. Ja nyt kun me tullaan tänne 3. puikolle, niin muistetaan, että nyt pitäisi olla peukalolle menevien silmukoitten vuoro. Mä laitan tämän kerältä tulevan langan nyt pois ja otan kokonaan toisen langan pätkän. Eli hiukka eri värinen lanka, niin se sieltä näkyy. Ja laitan sen sormelle. Ja neulon 3. puikon alusta 4 silmukkaa tälle toisen väriselle langalle. Tämän jälkeen mä laitan nämä silmukat takaisin. Ja nyt ne on edelleen 3. puikolla. Tässä vaiheessa voidaan tämä apulanka solmia. Ja jatketaan neulomista ihan niin kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Ja nyt meillä on täällä kohta, josta voidaan myöhemmin avata se rusetti ja varovasti purkaa se apulanka ja noukkia sieltä silmukat peukaloa varten. Seuraavaksi jatketaan sitä aina oikein neulomista, kunnes päästään vähän pidemmälle ja sitten tulee valinnan paikka. Peukun voi tehdä meinaan siinä vaiheessa, kun sitä lapasta on tehty tästä vähän matkaa eteenpäin, eli kun päästään jonnekin tähän kohti, niin peukalon voi tehdä jo siinä vaiheessa. Silloin saadaan selvyys todella tarkasti, kuinka paljon tarvitaan, jottei ala ahdistamaan sieltä sormien päästä tai ettei tule liian pitkä lapanen.
toinen vaihtoehto on, että mennään pienellä riskillä, sovitellaan lapasta käteen ilman sitä peukaloa, katsotaan sopiva kohta, mistä tulee kavennukset, ja vasta kun ollaan päätelty, niin avataan se peukalon paikka ja lähdetään tekemään peukaloa. Mutta seuraavaksi tehdään siis ihan tavallisesti vaan ympäri, aina oikein. Nyt tässä lapasessa on niin paljon kierroksia jo, että mä voisin tehdä peukalon. Jos mä haluan tehdä peukalon nyt tässä vaiheessa, mä saan parannettua sen lapasen istuvuutta. Tiedän ihan tasan tarkkaan, milloin täytyy tehdä kavennukset siellä kärjessä. Tähän mä tarviin nyt sitten kuitenkin lisää puikkoja. Jos sä oot tekemässä 2 lapasta yhtä aikaa ja sulla on molemmat puikot käytössä, eli sulla on 2 settiä puikkoja ja oot tekemässä 2 yhtä aikaa ja mietit, että okei, no ei mulla enempää ole, niin silloin sä voit neuloa siltä toiselta aina 2 puikkoa yhdelle. Ja tästä lapasesta voisi neuloa esimerkiksi nämä yhdelle puikolle. Ja silloin sä saat vapautumaan puikkoja tähän peukalon neulomista varten. Jos taas sulla on vain 1 puikot, haluat kuitenkin tehdä sen peukalon ensin, niin sä voit nostella kaikki silmukat täältä langalle ja pitää niitä langalla niin kauan, että saat peukalon neulottua ja sit pääset taas jatkamaan itse lapasta. Niin tai näin, mutta nyt mä lähden tekemään tätä peukaloa ja mä kurkkaan tänne sisälle ja avaan sieltä sen rusetin. Nyt mä puran varovasti sen apulangan täältä. Samalla mä nostan jo ne silmukat puikoille. Mä haen täältä jo valmiiksi silmukoita. Mun on helpompi tuolta sit lähteä purkamaan. Ja mä katon mistä se lanka tulee, mihin se menee ja nappaan tuolta noin. Ei ole vielä mitään väliä, että miten ne tossa puikolla on, kunhan saat ne nosteltua niin, että mikään ei putoa. Ja autetaan sieltä apulanka pois. Mutta tämä silmukkamäärä ei vielä riitä. Meidän täytyy nostella pikkasen reunoilta myöskin. Ja sitten mä jaan nää niin, että tässä suunnilleen puolessa välissä olisi puikkojen jakopaikka. Ja sitten täällä. Niin silloin ne on valmiiksi jo asennossa, mistä on helppo tehdä sen kärjen kavennukset. Puikot on asetettu nyt niin, että puolesta välistä on puikkojen jako ja näin päin on myöskin puikkojen jako. Mutta edelleen me tarvitaan lisää silmukoita. Mutta ne mä voin nostella täältä samalla, kun mä lähden jo neulomaan. Eli voidaan ihan hyvin ottaa jo lanka. Ja nyt jos sulla on jo käytössä, että on samalta kerältä lähdetty 2 lapasta neulomaan, kerän sisältä ja kerän ulkoa, ja missään ei ole vapaata langan päätä, niin voit joko katkaista langan ja napata sen tähän, tai sitten jos sulla on kerässä vielä toinen pää käytössä, niin nappaa sieltä. Nämä kohdat on aina vähän kinkkisiä.
niihin saattaa tulla reikiä. Eli kun sieltä nostellaan niitä lisäsilmukoita, niin sinne saattaa tulla semmoista venyvää reikää. Niin mä en itse asiassa aloitakaan nyt täältä sitä neulomista, koska mulla on se langanpää ja sitten taas sinne saattaa tulla semmoinen aukko. Niin mä aloitankin nyt tästä keskeltä. Jokainen tekee toki oman makunsa mukaan ja aloittaa mistä haluaa, mutta mä teen nyt tällä kertaa sen tästä. Nyt kun nämä silmukat oli nosteltu tänne, niin näiden suunta saattaa olla vielä vähän mitä sattuu. Nyt mä huomaan, että okei, en voi ottaa täältä alakautta, koska tää silmukka on puikolla näin päin. Mun täytyy ottaa tuolta välistä. Ja jos et sä ihan vielä nyt tiedä silmukoitteen suuntaa, että millä tavalla ne on siellä puikolla, niin älä huoli. Senkin oppii sit näkemään. Mut haetaan lanka. Ja nyt mä neulon sen ensimmäisen. Ja toisen. Laitetaan häntä tonne pois tieltä. Ja tässä myöskin aloitus on erittäin hankala verrattuna sitten siihen, kun se lähtee jo sujumaan. Nyt meidän pitäisi täältä välistä saada lisää silmukoita nosteltua. Ja me tarvitaan tälle puikolle nyt sitten 1 tai 2 lisää. Riippuen siitä, että laitatko sä tähän 3 vai 4 silmukkaa. Joka toisella puikolla tässä mun silmukkamäärässä on 3 ja joka toisella puikolla olisi 4. Mä laitan mun puikon, millä mä äsken on pitänyt näitä silmukoita, niin mä laitan sen nyt hetkeksi pois kädestä, koska mä tarviin lisää tälle samalle puikolle. Ja nyt katsotaan. Tuolta välistä voisi esimerkiksi ottaa tän. Mutta jos mä nyt vedän näin, niin tää tekee ihan hirveän reijän. Tän silmukan voisi ottaa tästä ja neuloa, mutta se pitäisi kiertää. Eli se pitäisi laittaa kierrettynä siihen. Mä voisin sen tehdä esimerkiksi nappaamalla täältä takakautta. Mä voisin käyttää seuraavan puikon päätä apuna. Laittaisin sen tonne reunan alle ja hakisin takaa langan ja tuolta välistä otan sen silmukan. Noin. Nyt mulla olisi täällä 3 silmukkaa jo. Voisin jättää sen esimerkiksi siihen. Sitten haetaan taas puikko. Ja nyt seuraavalle pitäisi saada sitten 4. No täällä olisi 3 jo valmiina. Otetaan siis sinne 1 lisää. Voisin ottaa sen täältä jostain. Joko tosta välistä, ehkä kierrettynä, tai sitten täältä välistä. Voidaan kokeilla. Esimerkiksi taas kierrettynä tuolta nostetaan takaa. Laitetaan toisen puikon kärki. Haetaan lanka takaa. Ja vedetään läpi. Ja saatiin sinne silmukka. Seuraavan voikin neuloa tuosta suoraan. Täältä pitää taas ottaa takalenkistä. Sitten voidaan tää ottaa tuolta alakautta, koska se oli jo oikein päin puikolla. Ja nyt meillä olisi 4 silmukkaa tällä puikolla. Nyt tulisi taas 3 silmukan vuoro. Tällä puikolla meillä on 2. Lähdetään neulomaan ne. Katsotaan kummalta puolelta.
miten päin tää on. Tää silmukka on näin päin, eli voidaan ottaa alhaalta. Haetaan lanka. Ja sitten neulotaan sieltä seuraava. Ja nyt tarvitaan sitten vähän lisää. Katsotaan mistä välistä sen saisi otettua. Nyt meidän pitää muistaa, että me tarvitaan tälle viimeiselle puikolle vielä lisäsilmukoita. Eli täältä välistä pitäisi nyt nostella sitten vähän enemmänkin. Nyt katsotaan, että mistä täältä lähtisi nousemaan semmoisia sopivia lenkkejä. Esimerkiksi tuolta. Ja meillä olisi 3 tällä puikolla. Ja sitten otetaan vielä täältä välistä esimerkiksi tosta. Voidaan taas käyttää puikon kärkeä apuna. Pidetään se siinä, haetaan takaa lanka ja täältä nostetaan silmukka läpi. Tuosta voisi vielä ottaa yhden. Tehdään sekin kierrettynä. No seuraava silmukka on näin päin, että pitää ottaa tuolta takareunasta. Ja tää silmukka taas näyttää niin päin, että otetaan tuolta alhaalta. Ja nyt meillä on kaikki silmukat, mitä tarvitaan, niin puikoilla. Ja ne on neulottu nyt kertaalleen jo. Niin tällä hetkellä kaikki silmukat on oikein päin. Ei tarvii enää katsoa, että kummasta suunnasta neulotaan. Sitten vaan lähdetään neulomaan ympäri. No mistä tietää sitten, että peukalassa on tarpeeksi pituutta? No sitä voi sovittaa käteen. Ja tarkoitus olisi tehdä niin pitkälle, että peukalo melkein peittyy kokonaan. Peukalassa noi kavennukset tulee niin nopeata tahtia, että niitä ei kannata aloittaa kauhean aikaisin, muuten tulee liian lyhyt. Eli ihan kunnolla tehdään niin, että vaan ihan kärkipeukalosta on jäljellä. Sitten aloitetaan kavennukset. Nyt mulla suunnilleen riittäisi jo pituus, ainoastaan se peukalon kärki on näkyvissä. Eli jos tätä nyt sovitetaan, niin sieltä on vaan ihan kärki näkyvissä. Nippanappa. Ensimmäinen kavennuskierros olisi niin, että kun mulla nyt on 3 ja 4 silmukkaa puikoilla, niin mä kavennan näistä puikoilta yhdet pois, joissa on nyt 4. Neulotaan 2 viimeistä yhteen. Eli alakautta molempien silmukoiden läpi. Haetaan lanka. Ja kavennettiin 2. Yhteen jäi puikolle enää 3 silmukkaa.
Neulotaan seuraava puikko tavallisesti. Ja jos sulla on valmiiksi jo kaikilla puikoilla yhtä paljon silmukoita, niin voit tehdä jo ensimmäisen kavennuskierroksen kaventamalla jokaiselta puikolta aina yhden silmukan puikon lopussa 2 yhteen kavennustavalla. Eli täältä taas alakautta molempien silmukoiden läpi ja vedetään lanka. Ja nyt mulla on 3 silmukkaa jokaisella puikolla. Kavennetaan, kunnes enää 1 silmukka on jokaisella puikolla. Eli 2 viimeistä yhteen. Ja vielä viimeinen. Noin. Tässä vaiheessa katkaistaan lanka ja laitetaan neulan avulla kaikki jäljelle jääneet silmukat järjestyksessä sille langalle. Pujotetaan vielä tuosta ihan pienestä aukosta sinne nuorille puolelle ja päätellään sinne. Neulomista jatketaan, kunnes tullaan kavennuksien kohtaan. Ja riippuen omasta silmukkamäärästä ja kuinka kireätä tai löysää neulot, niin se kohta saattaa vähän vaihdella. Ja myöskin kuinka nopeasti haluat, että se lapanen kapenee, kuinka pyöreän haluat siitä kärjestä. Tässä lapasessa on tämmöinen soikea. Se ei ole ihan semmoinen pyöreä, eli aloitetaan jo vähän aikaisemmin kavennukset. Se menee sopivasti mun sormien mukaan, mutta jos sä tykkäät vähän pyöreämmästä, niin aloita kavennukset vähän myöhemmin, mutta tee niitä vähän useammin. Tässä lapasessa tehdään kavennukset jokaisen puikon lopussa neulomalla 2 yhteen. Mulla alkaa olla nyt aika lähteä tehdä niitä kavennuksia, joten neulotaan sieltä ensimmäinen puikko niin, että jää enää jäljelle 2 silmukkaa. Ja nyt mä neulon ne yhteen, eli alhaalta molempien läpi. Haetaan lanka ja neulottiin ne yhteen. Ja joka puikolla sama juttu. Nyt on menty kokonainen kierros. Täällä näkyy jo kavennukset. Tehdään välikierros. Eli tällä kierroksella ei kavenneta ollenkaan. Neulotaan vaan kaikki silmukat.
Mistä sitten näkee, että no onko mä tehnyt nyt ne kavennukset vai onko tää välikierros? No katoppa tarkkaan. Se kavennus näkyy tuolla. Eli täältä on 2 silmukkaa neulottu tälle edelliselle kerrokselle. Eli tämä on se silmukka, mikä on tehty edellisellä kierroksella yhdistäen nämä 2. Ja nyt siinä yläpuolella näkyy, että siellä ei ole minkäänlaisia kavennuksia. Tuolla näkyy. Niin nämä pitäisi nyt tällä kierroksella neuloa yhteen. Eli myöskin jos sulla on tää lanka täällä, niin tästä langasta katsot, että aha, kierros tuli täyteen. Nyt täytyy taas tehdä kavennuskierros. Eli seuraavaksi taas kavennetaan jokaisen puikon lopussa 2 yhteen. On tehty tää kavennuskierros, niin tehdään taas välikierros neulomalla kaikki silmukat. Vielä sen verran näkyy mun sormia, että pitää tehdä kavennus ja välikierros ennen kuin mä lähden kaventaa joka ikisellä kierroksella. Mutta sä mittaat sun käteen sopivan tavan ja sun silmukkamäärille sopivan tavan. Nyt mä kavennan, kunnes jokaiselle puikalle on jäänyt enää 2 silmukkaa. Nämä lapaset tulee älyttömän nopeasti paksusta ja muhkusta langasta. Ja jos sulla ei ole semmoista paksua lankaa, niin sä voit neuloa vaikka 2 lankaa yhtä aikaa, niin saat oikein muhkeat lapaset. Mitä paksumpi lanka on, sitä nopeammin nämä tulee valmiiksi. Voit pujottaa päättelylangan vielä silmukoitten läpi uudestaan. Ja sitten enää päättely. Jos peukalon aloituksessa on jäänyt jotain reikää, niin tässä vaiheessa kun päättelet peukalon langan, niin voit kiristää niitä reikiä ompelemalla sieltä niiden kautta.